Miksi Jumalan luomistyöstä on niin tärkeää puhua? Suurin osa ihmisistä, jotka eroavat kirkosta, ovat sanoneet, että kirkolla ei ole mitään merkitystä, eivätkä he usko, että Jumala on olemassakaan. Sain Australiasta ystäviltäni tiedon, että peräti 70% seurakunta nuorista luopuvat uskosta yliopistossa, kun heille on akateemisella arvovallalla osoitettu, että Jumala ei ole olemassa, vaan kaikki on syntynyt sattumalta. Itsekin kuuluin tähän joukkoon. Opiskeluja aloittaessani olin teräksenluja ateisti. Uskoin darwinistiseen evoluutioon. Mielestäni oli aivan selvää, että joskus jossakin lämpimässä lätäkössä salamat löivät ja syntyi alkusoluja, joista väitellen kehittyi soluja, jotka muodostivat kaloja, jotka lähtivät kävelemään maalle ja muuttuivat vähitellen nisäkkäiksi ja sitten lopulta ihmisiksi. Mielestäni tämä oli päivänselvä asia ja en ymmärtänyt kristittyjä, jotka uskoivat joihinkin vanhoihin Raamatun kertomuksiin. Opiskeluaikana törmäsin messiaaniseen juutalaiseen nimeltä Charles Beloff. Opiskelimme yhdessä yliopistossa biokemiaa. Hän oli koulutukseltaan biokemisti ja hän sanoi silloin minulle, että kuule Pekka, että kyllä kai sä nyt ymmärrät, kun me tässä biokemiaa opiskelemme, että alkuliemestä ei todellakaan voi syntyä soluja. Ja näinhän se on. Jos ollenkaan uskomme siihen, mitä kemian ja fysiikan lait sanovat, alkuliemestä ei todellakaan voi syntyä soluja. Siitä alkoi tapahtumasarja, joka johti siihen, että aloin epäillä ateismin mielekkyyttä. Kun vielä kävi niin, että yliopistomme Montpellierin yliopiston lääketieteellisen tiedekunnan anatomian professori Pierre Rabichon oli opettamassa meille anatomiaa, käden ja ihmiskehon hienoja säätelyjärjestelmiä, epäilykseni ateismia kohtaan vahvistuivat. Professori Pierre Rabichon on kirjoittanut kirjan Le Programme Homme, eli ohjelma ihminen, jossa hän toteaa, että ihmisen 10 000 bio-ohjelmaa, jotka toimivat keskinäisessä yhteistyössä, eivät ole mitenkään voineet kehittyä jostain bakteerin kaltaisesta alkusolusta. Onhan selvää, että toimiva ihmiskeho vaatii sekä maksan että munuaiset, aivot, sydämen säätelyjärjestelmät, umpieritysrauhaset, veren hyytymisjärjestelmän, immuunijärjestelmän. Kaikkien järjestelmien on oltava paikalla samanaikaisesti. Otetaan yksi avainjärjestelmä pois, ihminen kuolee. On aivan selvää, että emme voi odottaa, että maksa kehittyisi meille 1 000 000 vuoden kuluttua ja munuaiset 10 000 000 vuoden kuluttua. Se on koko paketti, kaikki tai ei mitään. Professori Pierre Rabichon osoitti kiistatta, että ihminen on luotu. Hän sanoi, että me voimme niin kuin insinööri purkaa valmiin tuotteen niin kuin ihmisen ja yrittää panna sen kasaan. Mutta se ei vielä kerro sitä, että kuka tämän tuotteen on tehnyt. Evoluutioteorian lähtökohta on virheellinen. Sieltä ei löydy vastausta ensimmäisen solun syntyyn. Evoluutiolla ei myöskään ole mekanismia. Sattumanvaraiset virheet tiedostossa eivät tuota sellaista materiaalia, mistä luonnonvalinta voisi valita 10 000 yhteensovitettua bio-ohjelmaa. Yhden tällaisen bio-ohjelmien tekeminen on aivan ylivoimainen tehtävä jo sinänsä, entä sitten 10 000 yhteensovitettua bio-ohjelmaa. Tämänpäiväinen tieteellisen tutkimuksen keihään kärki osoittaa meille aivan kiistattomasti, että Jumala on luonut ihmisen omaksi kuvakseen. Niin kuin Paavali sanoo roomalaiskirjeessä, se mikä luomisesta voidaan tietää on ilmeistä, kun luojan tekoja katsellaan. Paavalin teksti on tullut eläväksi, vahvaksi Raamatun sanaksi tänä päivänä jälleen kerran.